olla. Itseni kadotin, kenen tahtoa toteutin. Minne menin, niin paljon halusin. Monet tiet kuljin. Vihdoin olen valmis nöyrtymään elämästäni irti päästämään, henkeäsi hengittämään. Tien risteyksessä seison, toinen helppo, toinen ei. Kaatunut on monta kertaa. Tässä seison, tarvin jonkun, joka kantaa, vihdoin näin sen. En tiennyt kaipaavani läheisyyttäsi, kun etsin tietäni. Kaikki totuudet, jotka joskus tunsin, ne tyhjinä paloi pois. Vihdoin olen valmis nöyrtymään elämästäni, irti päästämään, henkeäsi hengittämään. Tien risteyksessä seison, toinen helppo, toinen ei. Kaatunut on monta kertaa. Tien risteyksessä seison, tarvin jonkun, joka kantaa. Vihdoin näin sen. Tien risteyksessä seison, toinen helppo, toinen ei. Se, minkä tähden mä oon tänään täällä, niin mä uskon siihen, että Jeesus Kristus, Jumalan poika, elää. Hänet ristiinnaulittiin, hän kuoli, mutta hän ylös nousi ja on tänä päivänä isän oikealla puolella. Tiedätkö, usko Jeesukseen ei ole ainoastaan sitä, että ajalliset asiat järjestyy. Ei ainoastaan sitä, että sulla on hyvä asunto, työpaikka, elatus, vaan kysymys on paljon suuremmasta asiasta. Kysymys on siitä, mitä tapahtuu sen jälkeen, kun meidän vaellus loppuu tässä ajassa. Tänään tapasin 81-vuotiaan vanhan pastorin, Jumalan valtakunnan työntekijän eläkkeellä olevan. Vein hänet autolla kotiin ja hän sanoi minulle siinä kotiovella, kuule Jari, tiedätkö mitä? Minulla on syöpä. Mä ajattelin, onko näin? Hän sanoi, kyllä, näin on lääkärit ovat sanoneet. Mutta hän sanoi, minulla ei ole mitään hätää. Kaikki on kunnossa. Minulla on suhde yläkertaan kunnossa. Oli lohduttava nähdä se, että kuinka hän on valmis, vaikka sairaus ottaisi hänestä otteen ja veisi tästä ajasta pois. Että hänellä ei ole mitään hätää. Hänellä on turva Jumalassa. 23-vuotiaana nuorena miehenä olin siinä tilassa, että elämä tuntui siltä, että ei mulla enää mitään merkitystä eikä tarkoitusta.
Rukoilin Jumalaa, että Jeesus, jos olet olemassa, lähetä joku. Ja hän lähetti. Ystäväni sai silloin rukoilla minun puolestani. Annoin elämäni Jeesukselle. Niin kuin ihan oikeasti, mutta siitä alkoi aivan järkyttävät kamppailut ja taistelut. Meni noin 20 vuotta ennen kuin mä sain uskosta kiinni, sillä tavalla, että mä sain kokea täydellisen vapauden. Täydellisen vapauden Jeesuksessa Kristuksessa. Ehkä yksi suuri tekijä siihen, mikä oli, miksi en saanut aikaisemmin lepoa ja rauhaa Jeesuksessa, oli se, että mun elämästäni oli aina puuttunut sellaiset rakenteet, sellaiset tekijät, mitkä olisi ollut kestäviä. Mä muistan, kun me vaimon kanssa tavattiin ja oltiin oltu naimisissa jo jonkun aikaa ja mä olin kertonut omasta elämästäni, niin mä vein esimerkiksi mun vaimon vein tämmöiselle sukulaiskierrokselle, niin mä vein hänet hautausmaalle. Mä otan, tässä on minun isäni ja tässä on mun äitini ja tässä on yksi mun veljistä ja tuossa on mun sisko ja silloin on tapahtunut sitä ja sitä. Eli oli tämmöinen niin kuin aika kylmä vierailu. Ja muistan, kun mun vaimo sanoi minulle, että Jari, että ei se ole mikään ihme, että sulla on vähän vaikeeta, että sulla on ollut ihan järkyttävä elämä. Silloin mä vasta tajusin itse oikein, heräsin siihen, että mä en ole oikeasti elänyt normaalia elämää. En normaalia lapsuutta, en normaalia varhaisnuoruutta, en teini-ikää, en edes sitä alkumiehuusvuosia, vaan aivan jotakin muuta. Vanhempien rakkauden puute on jotakin sellaista, mikä jättää meihin niin syvät jäljet. Ja me tulemme sellaisen väärän rakkauden kaipuuseen, mitä me yritämme saada keinolla millä tahansa. Keinolla millä tahansa itsellemme. Tästä ei ole pitkä aika. Toimin pastorina. Ja tiedättekö, jos mikä satuttaa, että pastorikin on joskus semmoinen epätäydellinen ihminen. Ja sitten kun sä oot oikein sen peilin edessä ja huomaat, että kuinka vajavainen sitä onkaan, kuinka sitä tarvitsee Jumalan armoa joka päivä. Oli yksi tiistai-ilta. Meidän seurakunnassa oli sanan ja rukouksen ilta ja mulla ei ollut päävastuuta silloin, mutta sitten soitin. Tällä kello oli saarnan vuoro ja kysyin, että mitä luulet, pärjäisitkö tänään yksin, että mun pitää jäädä rukoilemaan kotiin. Että mulla on semmoinen tunne, että mun pitää hiljentyä. Mä olin kotisohvalla yksinäni. Minä itkin. Ja mä aloin puhumaan Jumalalle. Mä sanoin, että isä, että miksi minä olen tällainen? Minkä ihmeen takia mun pitää olla tällainen? Miksi mulla on niin jyrkkä luonne? Miksi mä oon vielä äkkipikainen? Miksi mä oon kova sydäminen? Ja tiedätkö, siinä hetkessä mä sain kokea semmoisen, mitä mä olen koskaan kuvitellut, että mä voisin kokea. Mä olin kuullut tämmöisestä isän syli-ajatuksesta ja näin päin pois. Mutta siinä hetkessä mä sain kokea, kun Jumalan pyhä henki laskeutui. Ja tuntui, että mä oon niin kuin isän vieressä, isän vierihoidossa, isän kainalossa. Tiedätkö, mä olin elämässäni muistaakseni 3 kertaa ollut oman isäni kainalossa. Muistaakseni 3 kertaa. Ja yli 50-vuotias mies kaipaa edelleen sitä isän kainaloa. Ja mä sain kokea taivaan isän kainaloa. Se oli jotakin aivan käsittämätöntä. Mä tunsin, kun isä sanoo pyhässä hengessä, että Jari, mä tunnen sut. Mä tiedän sun haavat. Mä tiedän, sä oot tämän ja tämän takia. Tällainen ja tällainen. Mutta mikään ei ole minulta salassa eikä piilotettu. Minä hoidan sinua ja minä kasvatan sinua. Jeesus haluaa sun elämääsi sisäisen rauhan ja levon. Tämä maailman tilanne on mitä se on. Me tiedämme, että on monenlaisia vaikeuksia, on monenlaisia tilanteita. Mutta todellinen Jumalan rauha, se on yltäkylläinen elämä. Mitä se tarkoittaa?
Se on sellainen elämä, että vaikka sulla olisi minkälaisia vaikeuksia tahansa, niin sinä saat kokea Jumalan yliluonnollisen rauhan sinun elämässäsi. Jeesus sanoi, että hän ei anna niin kuin tämä maailma antaa, vaan minä annan teille minun rauhani, sen minä jätän teille. Ajatelkaa, mitä lohdullisia sanoja. Minun ikeeni on sovelias ja kuormani on keveä. Kenen kuormia sinä kannat, kenen iestä sinä vedät? Jos sun elämässä on syntiä, sellaista mikä painaa, tunnusta ja hylkää se. Tiedätkö mikä on muuten oikea parannuksen teko? On tunnustaa ja päättää, että enää minä en tee sitä. Ei se toimi niin, että otan huikan, sanon, että Jeesus anna anteeksi ja otan toisen huikan. Ei vaan pitää laittaa korkki kiinni. Pitää tehdä valintoja. Ja tähän Herra meitä myöskin kehoittaa. Jos vedät rojua suoneen, niin siitäkin Jeesus vapauttaa. Mutta se ei tarkoita sitä, että sä taas päätät ja valitset sen väärän tien, vaan sun pitää valita Jeesus-tie. Ei ole muuta tietä annettuin kuin Jeesus Kristus. Hän sanoi, minä olen tie, totuus ja elämä. Hän on tie, totuus ja elämä. Ajatellaan, hänessä on kaikki, mitä me tarvitsemme. Hänessä on kaikki, mitä sinä tarvitset. Nikodemus meni yöllä Jeesuksen luokse. Kolkutti ovelle ja kysyi Jeesukselta, että mitä minun pitää tehdä, että näkisi taivasten valtakunnan. Jeesus sanoi, että sinun pitää uudesti syntyä ylhäältä taivasta. Meidän pitää uudesti syntyä. Miten se tapahtuu? Antamalla elämänsä Jeesukselle, uskomalla Jeesukseen Kristukseen, että hän on Jumalan poika. Hän kuoli minun tähteni Golgatan keskimmäisellä ristillä. Ja hän sovitti kaikki minun syntini. Ja se veriuhri, mikä kannettiin, mikä juosi maahan Golgatalla, niin se riittää sinun syntisi sovitukseksi. Sinun ei tarvitse kantaa syntitaakkaa, ei syyllisyyttä, koska sinun isäsi Jeesus Kristus on tämän tehnyt. Hän on tehnyt sen sinun puolestasi. Hän on isä, joka elää, joka ei koskaan hylkää. Hän on isä, joka etsii poikaansa ja tytärtänsä, joka on eksyksissä. Ja tiedätkö mitä? Se ei ole sinun voimasta kiinni, eikä sinun kyvyistäsi, vaan Raamattu sanoo, että hän antaa teille voiman tulla Jumalan lapsiksi. Se on Jumalan voimaa, se ei ole ihmisvoimaa. Se on yliluonnollista, se on niin yliluonnollista, että sitä ei voi ymmärtää ennen kuin sitten, kun Jeesus astuu sydämeen. Tiedätkö, kuinka paljon Jumala etsii tänä päivänä ihmisiä tässä ajassa, jotka vielä kääntyisivät hänen puoleensa? Muistan, kun eräs meidän ystävämme, mä haluan kertoa tämän mahtava tämmöinen todistus. Eräs meidän ystävämme, hän oli saanut semmoisen niin sanotun hengellisen kirjan ja hän pyysi sitten meitä vierailulleen luoksensa ja pyysi, että me voitaisiin tutkia tämä kirja, että onko tämä nyt ihan tämmöinen kristillinen kirja. Ja muutama sivu siitä käännettiin ja siellä oli tämmöinen lause siellä, että sanottiin, että mene peilin eteen ja katso itseäsi ja sano itsellesi, minä olen. No, jos vähänkin olet Raamattua lukenut, niin tiedät, että ei ihan ollut kyllä kristillinen kirja. Mutta eikö se ole tämän päivän henki, että minä. Minä olen sitä, minä olen tätä ja minä tarvitsen sitä ja tuota. Minä olen se suurin epäjumala itselleni. Minä olen yleensä se suurin epäjumala. Ja siitä meidän tulee kääntää katseemme itsestämme Jeesukseen Kristukseen ja vapautua ja tehdä sitä parannus. Meillä voi olla monta muuta asiaa, mitkä hallitsee meitä enemmän kuin Jumala. Mutta Raamattu sanoo, että hän halajaa sitä henkeä, mikä meissä on mustasukkaisuuteen asti. Mitä se tarkoittaa? Jeesus haluaa, että sinä elät hänen kanssaan 100-prosenttisesti koko elämäsi. Arjen, työn, opiskelun, kaiken, kun sä nukut, niin sä saat olla Jeesuksen kanssa. Sitä hän haluaa. Jumala ei koskaan laita ovea meiltä kiinni, vaan me laitamme itse, vetäydymme ja Herra, ja käännymme Jumalasta pois. Mutta tänä päivänä on mahdollisuus ottaa Jeesus vastaan. Tämä meidän ystävä,
jolla oli tämä kirja. Sitten tuli uskoon ja 80-vuotiaana hän kaatui raitiovaunussa, mursi niskansa ja sitten kuoli tuolla sairaalassa. Hänen viimeisiä sanojansa oli, että hän sanoi, että minä tiedän, että tällä oli joku suurempi tarkoitus, että Jumala ei salli, että minulle näin käy. Hän oli tuolla Töölön tapaturma-asemalla ja sitten hän pyysi, että hän otetaan letkut pois, kaikki apulaitteet. Ja viimeisiä päiviä menemme vierailulle vaimon kanssa sinne katsomaan tätä sirkkaa ja sirkka ei pysty enää puhumaan, hengittää hyvin vaikeasti. Ja siinä saattohoitohuoneessa on kaksi potilasta, on sermi välissä ja sermin takana on toinen potilas. Ja minä sitten sovimme näin sirkan kanssa, että räpsäytä kerran silmiä, jos luetaan Raamattua, ja kaksi kertaa, jos rukoillaan. Ja kysyin, että luetaanko psalmi 9:1, ja sirkka räpsäytti silmiä, joita luetaan, ja minä luin. Ja sen jälkeen rukoiltiin. Sen sermin takaa kuuluu miehen ääni, joka sanoo, kiitos pastori, että luitte Raamattua. Mä kysyin, että saanko minä tulla tervehtimään teitä sinne toiselle puolelle. Hän sanoi, että tervetuloa. Siellä makasi mies takaraivo murskaantuneena tekemässä viimeistä matkaansa aloittamassa. Ja hän sanoi, että minun pitää saada syntini anteeksi. Voisitko rukoilla minun puolestani? Ja siinä hetkessä saimme rukoilla hänen puolesta, julistaa hänelle synnit anteeksi saaduiksi Jeesuksen nimessä ja sovintoveressä. Ja tiedätkö, kun menen sieltä toiselle puolelle tänne sirkkarouvan viereen sinne ja kysyn sirkalta, että kuulitko, mitä tapahtui? Että nyt minä ymmärrän, mikä tämä tehtävä oli. Ja sirkalla tulee leveä hymy kasvoille. Ajatelkaa. Siitä meni pari päivää, sirkka nukkui pois ja tämä mies vielä eli. Ja kun mä kävin tervehtimässä tätä miestä sitten, hän sanoi, että sirkalla oli vaikea yö se viimeinen yö, että minä jouduin rukoilemaan koko yön hänen puolestansa. Ajatelkaa, että tästä vuodepotilaasta tuli hänen esirukoilijansa. Jumala on ihmeellinen. Hänellä on varaa tehdä suuria ihmeitä. Rakas Jeesus, kiitos Jeesus, että minä uskon, että sinä kuolit Golgatan keskimmäisellä ristillä minun syntieni tähden. Jeesus, minä uskon, että sinun veresi on se, joka puhdistaa minut kaikesta synnistä. Kiitos Jeesus siitä, että sinä olet isä, joka et hylkää. Ja minä tunnustan, minä olen tehnyt syntiä sinua vastaan, itseäni vastaan ja lähimmäisiäni vastaan. Ja Jeesus, minä uskon, että sinun sovitustyösi riittää pelastamaan minut. Ja tästä hetkestä, rakas Jeesus, minä haluan seurata sinua. Antaa koko elämäni sinun käsiisi. Tule, Herra Jeesus Kristus, minun sydämeeni ja ota minut lapseksesi. Ja kiitos, Jeesus, että täytät minut pyhällä hengellä ja minä saan nyt uskoa, että minä olen uudesti syntynyt sinun lapsesi. Ja sinä kuljetat minua armossasi ja rakkaudessasi. Aamen. Katsohan lintua lentelemässä, eihän se tulevaa murehdi. Katsohan maailmaa Jumalan luomaa, kaikki vain Herransa ylistää. Kohti luojaa kurkottaa, jotta saisi häntä koskettaa. Hallelujah.
on nyt ihmistä turmeltunutta, suhteensa luojansa rikkoi hän. Armostaa poikansa meille lähetti, hänessä syntimme pesty on. Rauennut on tuomio, armosta saan häntä ylistää. Kiitos nyt hänelle minutkin pelasti, armoaan saan tänään nauttia.